Meritoiminta on yksi partion keskeisistä työmuodoista. Merellä opitaan käytännössä purjehduksen perustaitoja ja samalla yhdessä toimimisen pelisääntöjä ja vastuun ottamista itsestä ja muista. Meripartiointia on harrastettu aivan partion alkuvuosista 1910-luvulta lähtien. Suomessa Turku on aina ollut yksi meripartioinnin keskusalueista. Turun Sinikotkissa meripartiota on harrastettu vuodesta 1955. Sinikotkien nykyinen koulutusalus SY Rea on lähes 16 metriä pitkä kaksimastoinen moottoripurjehtija. Aluksen nimi Rea viittaa kreikkalaisen taruston merten jumalan Poseidonin äitiin. Partioveneessä pitää olla kunnon varusteet ja tilaa kaikille. Realla riittää tilaa 15 partiopojan majoittamiseen ja kouluttamiseen. Purjehduksilla jokainen miehistön jäsen osallistuu kaikkiin veneen töihin, kuten ruoanlaittoon. Niin, kyllä hyvä meripartioveneen tulee olla merikelpoinen ja turvallinen kaikissa olosuhteissa. Kun pitkät purjehdukset kestää parhaimmillaan 4 viikkoa, niin silloin on kiva, että on myös tilaa olla ja asua ja kunnon vettä. Rea, tässä tumppu kanavalla 16. Turvallinen merenkulku vaatii monenlaisia varusteita. Jokaisella pitää olla pelastusliivit kulussa oltaessa. Alukselta löytyy lisäksi kaikki tarpeellinen perusradiokalustosta ja pelastuslautoista tällaisiin hätäraketteihin. Rea on tehnyt purjehduksia kotisatamastaan Turusta kaikkiin ilmansuuntiin. Etäisimmät pisteet ovat Paasivesi idässä, Tornio pohjoisessa ja Amsterdam etelässä. Kesäkautena veneellä ollaan liikkeellä niin paljon kuin mahdollista. Rean vuotuinen purjehduskausi on yli 5 kuukauden mittainen. Liikkeellä ollaan noin 100 päivänä, josta jopa kolmannes saattaa kulua joinain vuosina pitkään purjehdukseen. Talvikaudella venekunnat harjoittelevat purjehdukseen liittyviä taitoja teoriassa. Paljon aikaa menee myös veneen kunnossapitoon. Sinikotkat purjehtivat uudella vuosituhannella kohti parempaa partiotoimintaa.